ihana. Siis mä en oo eläessäni saanut noin paljon kukkia kerralla. Anna näytä. Kato. Jumala, ota hieman reikun. Kiitos.
nyt alkaa meidän englanninkielisen ohjelmamme. Oh yes, I think that he was, yeah. I don't want to. How was it? Well, big house got wheels, you know. We don't have time either. Now, you know, this is the